tuossa takana. Vittu perseilijöitä täällä. Nee. Viitti. Ouu, oh, kritikalle. Hei! Mitä se on? Aija. Siinä se on. Ah, tuolla on kyllä rahaa. Oh, se on vittu portaiden alla. Ai ei saa. Vai. Sniperi ammuksi. Oi. Ei pysy paikallaan sinne. Don't stop shooting! No. Nyt tarvis kohta enkku. Siitä. Oi saakeli, täällähän on enkku. Joo. Joku hikinen pisla, ei semmosia tarvita. Mistä ne huuto kuuluu? Oliko tää tyyppi? Sitä varmaan kuuluu sieltä yläpuolelta. Ei, joku boksi. Ih! Luuttia, luuttia. Tälläkin käy läpi. Varossa niin. Hello! Jännästi niin huomaa. Vittu selän takkaa. Mene vaan vittu selän takkaa. Okei! Nee. Liekö sitten glitchi vai eikö niitä oikeesti kiinnostaa ennen kuin me aletaan tekee jotakin? Tarvitko apua? Voi vittu! Me panon lykkästä pohjasta. Kuoliks se? En pano. Me panon niinku vaan lykkästä pohjasta. Ottiin ja nappasin sen sanoen jotain. Niin se tarkoittaa, että se luovut. Niin. Joo. No. Kyllä me pärjää, tuo piri. Täällä on aselaatikko, oi oi oi. 7x6. Mikähän haulikko mulla on? Pitääkö melkein luntata? Meidän tuo menemään. Niin se tuolla. Raakkelee. Ai niin se... Aa, joo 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 joo. Nyt mä käsitän missä vaiheessa. Tuun sitten sinne kohta. Otetaan tämä riflen tilalle tuo. Tuo. Atlikus, joo. Hello, jackass. Ei tuokaan Marauderkin tehnyt mitään huomiota ennen kuin me ei vaan ampu. Niin ja me menin itse siihen niin kuin fyysisellä lyönnillä ja yritin osua päähän. Oi! Osunut kerrosta. Mikä siellä on? Killer Marauder. Mä oon tulossa. Mulla on vähän kaukana, mutta niin. Tulossa sinne. Joo. Vit. No. Urpo kuole, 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 perhana. Ei ole tarkka niin. Tuo. Missä se sanoo, että on totta, että Let's Play on vitusti liikaa, siksi yritänkin tehdä semmoisista peleistä, joista ei ole vielä tehty tai on tehty. Hyvin vähän. Minkä ikänä se on? En tii, miksi niin? Eiku mieti, jos se just haluu tehdä sellaisista videoista, mitkä ei oo mainstreameja, tai niitä mitä ei oo kauhemmin nähty. No niinpä. Jos olis 18, niin jumalauta. No mä voin Rasmikselta kysäistä, tai Rasmakettilta kysäistä. Joo. Kun mulla on se tuolla Skypeessä, mä voin silti kysyä, että tietääkö se minkä ikänä se on. Aattelin vaan, että jos on kerran näin, niin, mut sillä on kokemus kuitenkin editoinnista, että sillä on niinkö... Sä voit siltä kysyä, heittää sille kysymyksen, että paljon minkä ikäinen on ja sille. Kiinnostus se sille. Joo. Saatais vähän yksi sitä porukkaa, että se on 94 tai... Joo, se on siinä STP:n tekijä, sehän mä ainakin tiiä. Minkälainen peli sillä oli STP:n tekijä? Mikä peli siinä oli ensimmäisenä sinne?
Se vaan... En oo... Onks sitä... Natural Selection 2 tuo peli tässä tossa. Oho! Akeli. Se on pitää toista pestiä. Se saattu vähän toiset tännöitä Let's Playille. Aa. Joku täällä jo kysynyt, mikä ikänä se on. Ei vaan vastannut. No. Vaan minun pitää itseänsä katsoa tässä välissä yksi juttu. Ne on, että on mulla tuolla C-llä kuinka paljon tilaa jäljellä, kun ettei se nappaa kiinni tuo nauhoitus. Olen ymmärtänyt, ettei X-split vie niin paljon tehoa joku. Tai tilaa muutenkaan. 99 gigaa vapaana. Oho. Kyllä se varmaan riittää tälle videolle. Joo. Joo. Se on 2,5 tuntia vielä. Ihan vaan varmistaa, kun joskus mulla on käynyt siltä, että pelannut Let's Playtä ja sitten kun mä oon pelannut pari tuntia huomaa, että se on napannut aikoja sitten kiinni, että lopputilaa. Joo, mullekin kävi. Mies mä sen metron kanssa sella, kuvasin sitten se puuttuva osa uudesta. Näin. Ei sitä ite tajua ennen kuin sitten huomaa, niin kuin joku crafti on siinä, että hyvä esimerkki. Niin. Jos vaikka tietokoneella tossa sinne ääni, että blim! Eikä vaan laittaa tommonen huomio, että joo vai ette voi lopputilla. Pärjääks se? Se ei oo mitään. Se vaan häviää se niinku... Se kuvat se näkyy punaisena se ja hyveässä. Sitten... Jos saa ois katsoa, aa se ei oo kyllä nähty. Nee. Voi vittu! No? Eikö mä oikeesti tämän tule vittu? Jee, täällä on... Oi saatana, kaks asetta. Mitä helvetiä asioita? Oi saatana. Onko hyviä asioita? Tuolla on semmoset tuup ammo per shot. Oh yeah, fucking. Ei, saakeli. Hey, enkkuja. Oi vittu, mä oon kestän tän kakkoseks, kun on... Kenu! Mitä sinä tuunaa? Oh, fuck. Oh, yeah. Onko nyt hyvä fiilis? Yeah. Mikä on se sun? Oh yeah. Häh? Kerro. Eikö tuu ihan tämmönen saatana hiilas? Niin täällä on vissiin kuitenkin tommonen enkkuautomaatti täällä ylhäällä. Mm. Paitsi että mulla on vissiin regenerateaa täyte. Joten ei väliä. Mietin, että Captain Flint se on aika kova. Ja Clapper taisi mennä sinne. Niin enkkuautomaatti niin tuolla alhaalla. Niin. Ei vittu, en tästä näin. Saa ammoa. Tarvitsen meidän ammoa. Jaks alkoi sinne lähteä vielä. Näin. En tykkää oikein tästä haulikosta, kyllä mä tää vaihtaa sen pois. No niin mennään suoraan kapteeni. Joo. Kapteeni, hei. Noi. Lähtössä. Joo. Let's turn up the heat! Captain Flint! Burn, baby, burn! Kyllä. No niin vittu, nyt se kuolee. Quickscopeja vai? Onks täällä quickscopeja vai? Onks tullut jotakin maradeuria? Näin, kun me hyökkään sille suoraan kimppuun tuonne. Me tapaan vähän näitä maradeuria täältä. Ei oo kyllä... semmosia pahoja vastuuttaja. Onko tuo vittu mieli? Vittu, se ei mennä tätä paskaa. Sitten me vähän menisin, että tuo Flint on aika paha jätkä, niin ottapa joku maradeur täältä, jos ei pysy. Niin sellanen niinku... experience. Me heittäisin tommosen... turretin, ehkä ne kiinnittää siihen huomioon. Niin. Ja mä luulen, että turvasti varmaan heittää enemmän kuin sen. Flintinkin. Joo. Siellä respawnat siihen ihan viereen. Muistatko teidän Flintin kanssa
tulee itseasiassa pikkuista. Koppi. Siellä on tota... Aa joo. Siellä tota... Meni sinne sisään, sit tulee sinne niinku ikkuna ulkopuolelle. Se vaan ei tee mitään, se vaan seisoo siinä sellaista. Niin. Mikin taisi... Muistaakseni tuo Flinttikin glitchas mun tohon aikoina. Mä olisin korjannut sen. Nee. Se vaan jäi siihen junnaan. Oi saakeli. Se puskee liekki. Oi vittu. Nyt tulee turretti. Jaha. Tarpaat nyt aai. Flintti ei tehnyt mitään. Level up, syystä. No vittu, Flintti, onko takaa? Kyllä. Saakeli. Hakkaa maa. Noni, ota siihen siitä pari. Noi. Ja... POW! Kuinka melee? Kato. Melee kill. Flint's Tinderbox, en minä halua sitä. Tinderboxit. Mä voisin ottaa se. Enkä kuullu ees kertaakaan. Mä voisin ottaa noita vanhoja asioita poiskin. Drop. Drop. Jaa, me sais killpointin taas. Jossista. Tähän me nyt käyttäisin. Nostettu. Lisää gun damagea, kyllä. Mitä mä teet? Otan ton Flynnin Tinderboxin käyttö. Aha, joo. Onko se edes hyvä? Se on niin pieni damage kuitenkin. Vaikka sillä onkin, niin on se silti vittu, mut se vittu pistooli on kevyt rannus. Joo. Rahaa palaa. Jaha. Aseessalkku, katsotaan täällä on. Mitäs? Skeita. Ei vittu. Machine gun! Sonta. Machine gun! Machine vitun gun! Eihän tässä... Mutta ne vähän aivan... TMP. Höpö, höpö. Höpö, löpö, mä otan molemmat. Sen kun sulta. Se on vähän ainakin sitten rahaa, kun mä löin pois. Troublemaker. Mitäs siellä? No ei siellä ole mitään. Sekundakama. Niin, pitääkö muuten laittaa modit tonne? Noin kaksi modit on. Niin tohon. Mihin noin modit muuten laitetaan? Ai mikä? Modifikaatio täällä customissa. Siis mitä täällä on? Esimerkiksi, throwing grenade. Niin, ai grenade modit. Niin, no. Siinä, niin, niillä on oma slotti siellä. Sting like a bee. Joo. Jaha. Ai niin, on ehkä vois käyttää näitä killpointteja tässä muutama tullut. Tää ainakin yksi. The road to sanctuary. Vihdoin päästään sanctuary. No niin, nyt päästään sanctuary. Let us go. Let us go. Kyllä vaan Borderlands 2 jaksaa tykittää olla kuinka kauan. Niinpä. Siisti. Päässä kohta rellaa autolla. Mulla on tässä vieressä koira oikein tässä kainalossa. No. Meidän koira lähti mökille. Joo. Ruhoidon mukaan. Porukoiden mukana. Kyllä. Ne lähti jo. Eilen lähti. Niin tekä lähti sitten perässä. Joo, me lähdin perässä. Awesome. Hmm.
Ja se otti juoksemassa siihen. Olen. Aa, oh, tää on pullin on nyt suorastaan kerjää turpaa. Otetaan nyt fire. Kyllä. Ei. Fire damage. Yritetään kirveellä päähän. Vieläkö se on elossa? Missä se on? Ai. Kato, fire damage. Noin. Oi. Jos vaikka sanctuary lähti nyt ainakin tätä. Joo. Sitten. Kyllä. Ja tää tulee sitten yhtenä pätkänä tubeen, että ihan kiireks vaan niille, että siinä se mulla on Remin pisin video. Tää tulee yhtenä pätkänä. Kyllä. Oi saakeli. Jaksaaks kukaan kattoo sitä laskuun? Jepeee. Et olis 4-tuntinen video. Sanois ainakin tota, että vois sanoa ainakin, että on pitempi kuin Lord of the Rings. No en mä tiedä, kyllä me kuitenkin tuossa ajattelin parittinen kohdalla resetoida tämän nauhoituksen. Niin. Hello. Kansi voi olla hetki unohdettu. Täh. Vega mietin vaan, että mitä sulla on tää video tuossa paikassa. Oh god, malt. Se on Flash Media video. Ne 24 tuntia sitten siinä. Tulla on Flash Media video, se on jotain aika nopeasti, helvetin nopeasti. Miks tää Halle just teille? Ja. Mulla uppi tuota... Olikohan se 30 mega? Ei. Mulla se on 7. Oho, no sit. Akeli. Joku saatana rassu uppi, no siihen siitä. Noin. Ennen se kuoli. Hero on Death Race dying. Noin! Pääsit kyllä. Joo, koska turmin tämän. Ouu, ja pääosa. Epiin. Anna vielä joku elossa. Tää on tuu blitzannut. Eikö se oli tuolla takaa? Noin. Täältä minun muistaakseni löytyy aselaatikko tuolta, että... Bondi haiku. Niin, tää on tämmönen. Tuolta löytyy aselaatikko. Tuo ei kyllä muista, että oliko siinä mitään hyvää. Oho. Joo, täällä on tuota vähän vahvempi ase kuin mitä, tuo on toi shieldi, mitä meikällä nyt on. Leader shieldi. Tuo ei ainakaan hyvä. Oho, oho. Wow. Wow. Otetaan noita paskoja shieldiä, vaikka jos pouskin. Holy shit, tämä pitäis olla aika hyvä tämä haulikko. No. Näytellä shittiä. Otetaan toi. Se on 42 megan sieldi. Joku on se kokeilla sitä catch a ridea. Oota, me en oo sitä vielä testannut. Sitten otetaan näitä assault. No kaikki on täynnä. No niin, nyt on catch a ride. Oh yeah, oh yeah. Mistä tulee auto? Mihin tulee auto? Damn it. Oh, sorry. Darn it. A man named Scooter controls these Catcherite machines. Scooter. He may be short a few chromosomes, but he's a savant when it comes to vehicles.
He's locked the station to prevent the bandits from using it, but I'm reading an inactive Hyperion bot in the Bloodshot camp. If you can attach its interface adapter to the Ketcheride, I can hack the machine. Katsotaan, kuinka tulee toi. Mä katsoin tosta noita niin. Kun mä ostin ton Shieldin, toi semmonen, saan 24. Saan 23, ai tossa on tuo, mutta... Mä katsoin niinku tässä oli, silloin kun mulla oli saan 33 kesää annoit, niin mä katsoin tosta tota noita inventory, niin katsoin tänne Shieldejä. Oli Shieldit siis. Aha. Ei sulle Liiden Shield. 142, tossa. No,